Hyvää iltapäivää munkin puolesta. Kaikille ollaan jo pitkälti iltapäivässä. Ja mun nimi on Emilia Kangas. Toimin täällä Seinäjoen ammattikorkeakoululla sekä projektipäällikkönä että lehtorina. Ja tämä tietoisku menee nyt otsikolla Osa-aikayrittäjyydellä hyvinvointia senioreille. Mä ihan aluksi lyhyesti kerron, että mihinkä tämä liittyy, tämä meidän tutkimus, mitä mä tänään teille esittelen. Meillä on menossa tämmöinen hyvinvoiva hybridiyrittäjähanke, joka on yhteistyössä Työterveyslaitoksen kanssa tehdään. Ja tämä on tämmöinen kaksivuotinen ESR-rahoitteinen hanke, jossa me ollaan sitten tätä tutkimusta tehty. Ja mun kanssa tätä tutkimusta on ollut tekemässä Ann-Mari Viljanmaa ja Sanna Joensuu-Salo täältä Seinäjoen ammattikorkeakoulusta. Ihan lyhyesti tästä hybridiyrittäjyydestä, tästä hankkeesta. Ja ehkä mun täytyy aloittaa ihan, että mitä tällä hybridiyrittäjyydellä tarkoitetaan lyhyesti. Eli tänään esittelen tätä osa-aikayrittäjyyttä senioreilla ja sen hyvinvointivaikutuksia. Mutta meillä on tämä, mihinkä tämä niin kuin kiinnittyy, tämä meidän tutkimus on tämä hyvinvoiva hybridiyrittäjähanke, ja hybridiyrittäjyydellä me tarkoitetaan vähän laajemmin sellaisia henkilöitä, jotka yhdistää erilaisia työsuoritteita elämässään, eli palkkatyötä ja yrittäjyyttä, eläkettä ja yrittäjyyttä, vanhempainvapaata, opiskelua. Eli kaikkia sellaisia henkilöitä, jotka jollain tavalla yhdistää eri toimeentulon lähteitä, ja yrittäjyys on siinä sitten niin kuin toisena. Ja tässä koko hankkeessa on tarkoitus sitten erilaisia hyvinvointimalleja luoda tällaisille henkilöille. Ja tässä tosiaan kohderyhmänä on hybridiyrittäjät ja tämmöiset potentiaaliset hybridiyrittäjät, eli ne, jotka suunnittelee tai ajattelee jonkinlaisen yrittäjyyden aloittamista palkkatyön tai muun toimeentulon oheen. Ja kohteena tässä on sitten nimenomaan Etelä-Pohjanmaa. Mutta siinä ihan lyhyesti, että saatte vähän kontekstia, mihinkä tämä tutkimus, mistä tänään teille kerron, niin sitten liittyy. Tosiaan me ollaan kiinnostuneita senioreiden osa-aikaisesta yrittäjyydestä ja erityisesti sen vaikutusta heidän hyvinvointiinsa. Ja mitä me tarkoitetaan nyt senioreilla tässä on tällä kertaa, että tarkoitetaan yli 50-vuotiaita. Eli toisaalta sillä viitataan siihen ikään, että ollaan jo vähän sen keski-iän yläpuolella, mutta toisaalta seniorikäsitteellähän viitataan myös sitten semmoiseen niin kuin osaamisen tai kertyneeseen osaamiseen. Niin mun mielestä sen takia tämä seniori on ihan hyvä termi tähän, mutta tarkennuksena, että tässä ollaan nyt sitten puhutaan yli 50-vuotiaista. Me toteutettiin tämmöinen kysely, valtakunnallinen tason kysely osa-aikayrittäjyydestä osa-aikayrittäjille. Ja siinä yhtenä tavoitteena, mistä tänään puhutaan, oli analysoida näiden motiivien ja asenteiden vaikutusta siihen osa-aikayrittäjien hyvinvointiin. Ja me tosiaan vertailtiin sitten yli 50-vuotiaita ja sitä nuorempia. Tämän kaiken tarkastelun niin kuin tausta-ajatuksena oli tai on tämä työurien pidentämistavoite, mikä meillä on yhteiskunnallisesti tässä hyvin vahvasti keskustelussa. Siihen etsitään niin kuin mahdollisuuksia ja uusia avauksia. Mietitään, miten eläkettä ja yrittäjyyttä voitaisiin yhdistää, minkälaisia mahdollisuuksia. Ja toisaalta kokonaisvaltaisesti mietitään sitä, että se siirtyminen niin kuin työelämästä sitten niin kuin eläkkeelle olisiko se ollut mahdollista olla jotenkin enemmän osittaista. Tässä on tietysti niin kuin yksilölähtöinen näkökulma, mutta myös niin kuin sen hiljaisen tiedon näkökulma, eli miten sitten sitä tietoa pystyttäisiin kuitenkin pitämään sekä yrityksissä että sitten maakunnissa ja muutenkin. Eli sitten ehkä vielä kolmas näkökulma tai joku semmoinen tausta, mikä meillä oli tässä tutkimuksessa, oli se, että kun meillä
halutaan, meillä on sitä osaamista ja sitten kun meillä on vanhentuva väestö ja työikäiset, niin miten me pystytään säilyttämään sit heidän se osaaminen ja toisaalta ihan heidän ne konkreettiset yrityksetkin täällä maakunnassa. Eli minkälaisia voisiko tämä sivutoiminen tai osa-aikainen yrittäjyys tuoda siihen jotain vaihtoehtoja. Eli tässä vähän niin kuin sitä, että millä näkökulmalla me lähdettiin tätä tutkimusta tekemään. No tässä sitten ehkä vähän kuviota siitä, että tästä meidän tutkimuksesta, että miltä se niin kuin näyttää ja mitkä on ne isot osiot siinä. Tuolla ylhäällä näkyy nämä kaksi tämmöistä isompaa muutostrendiä, jotka meidän yhteiskunnassa on nyt vahvasti meneillään, eli tämä ikääntyvä yhteiskunta ja sitten muuttuva työelämä. Ja nämä niin kuin on ne taustavaikuttajat myös tässä tutkimuksessa, niin kuin monessa muussakin. No meidän keskiössä on nyt tosiaan sitten ne senioreiden, puhutaanko nyt sitten hybridiyrittäjyydestä, sivutoimisesta tai osa-aikayrittäjyydestä. Kaikki kuuluu tähän niin kuin samaan palluraan, että mitä käsitettä nyt käytetäänkään. Ja sitten nimenomaan meillä on tässä tämä hyvinvointinäkökulma. Ja me nyt tässä tutkimuksessa tutkitaan sitten niin kuin asenteiden ja motiivien vaikutusta, niin kuin asenteet yrittäjyyttä ja motiivit yrittäjyyttä, niiden vaikutusta sitten näiden senioriyrittäjien hyvinvointiin. Ja vielä tämä yksi pallukka, eli yhtenä tarkoituksena tai tavoitteena on sitten miettiä niitä mahdollisuuksia sen yrittäjyyden jatkumiseen, mutta miksei myös aloittamiseen, niin eläkeiässä myös. Mutta siinä ehkä se kuvio. Ja sitten lyhyesti tästä osa-aikayrittäjyydestä tai hybridiyrittäjyydestä, millä termillä siitä nyt haluaa käyttää. 2010-luvulla syntyi jo tämmöistä kiinnostusta vahvemmin tätä sivutoimista tai osa-aikaista yrittäjyyttä kohtaan, mutta sitä on hirveän vaikea tunnistaa niitä yksilöitä ja tavallaan mitata tai sanoa, että kuinka paljon on tämmöisiä sivutoimisia tai osa-aikaisia yrittäjyyttä. Meillä ei ole mitään sellaista varsinaista rekisteriä tai listaa, mistä me voidaan niin kuin katsoa, että paljonko on tämmöisiä sivutoimisia yrittäjiä, koska tätä sivutoimista ja nimenomaan ehkä vielä enemmän tätä hybridiyrittäjyyttä voi tehdä hyvin monilla tavoin, eli toki sillä Y-tunnuksella, mutta myös esimerkiksi tämä kevytyrittäjyys, mikä on tässä niin kuin lisääntynyt, niin ne ei tavallaan listaudu mihinkään. Siksi tämä on ehkä niin kuin vaikea sanoa, että paljonko näitä osa-aikaisia tai hybridiyrittäjiä on. No, yksinyrittäjäkyselyn mukaan näistä yksinyrittäjistä 14% toimii osa-aikaisesti. Ja näistä osa-aikaisesti toimivista 61% tekee sitä nimenomaan palkkatyön rinnalla. Mutta tämä on vaan nyt sitten koskee niitä, jotka on yksinyrittäjiä. Eli tämän ulkopuolellehan jää sitten monenlaiset muut osa-aikaiset yrittäjyydet. Mutta suomalaisessa yhteiskunnassa meillä on aika vahvasti ollut ja on edelleenkin tämmöiset rakenteet, jotka tukevat tämmöistä joko tai ajattelua, että joko sitä ollaan yrittäjiä tai sitten ollaan palkkatyöläisiä. Mutta tämä muuttuva työnteon mallit ja muutenkin jo yhä enemmän moni yrittäjä kokee, että he on niin kuin sekä että. Eli enemmän tarvitaan semmoisia ajatuksia ja malleja siihen, että mitenkä tätä yrittäjyyttä voi yhdistää niihin muihin toimeentulon lähteisiin ja vähentää sitä ehkä semmoista asetusta tai ajatusta, että ollaan joko yrittäjiä tai palkkatyöläisiä, vaan yhä enemmän ihmiset on siinä rajapinnoilla ja siihen ehkä myös on hyvä niin kuin kannustaakin. Tämä kevytyrittäjyys on yksi näkökulma, joka on vahvistanut ehkä tätä keskustelua ja tämä kevytyrittäjyys on monella tapaa niin kuin tämän yksi tämmöinen keskeinen uuden työn muoto. Mutta kuten mä oon nyt tässä sanonut, niin näitä termejä osa-aikayrittäjyys, kevyt, sivutoiminen yrittäjyys, alustatalous, niitä on monenlaisia ja sitten me ollaan ajateltu tässä meidän hankkeessa, me puhutaan tästä hybridiyrittäjyydestä ja ajatellaan, että se sisältää niin kuin näitä kaikkia. Sitten tähän niin kuin maaseutukontekstiin.
Tämä meidän hanke on tietysti täällä Etelä-Pohjanmaalla, mutta tämä tutkimus on tehty valtakunnallisesti, mutta silti meillä on tässä ajatuksena miettiä just tätä maaseutuaspektia. Ja me ajatellaan, että kun toimitaan tämmöisellä, ehkä niin kuin osittainkin, jos toimitaan taantuman väestökehityksen alueella, niin tämä hybridiyrittäjyys mahdollistaa sen, että voidaan tuoda alueelle semmoisia yrittäjyyttä, yrityksiä, joille ei ole ehkä semmoista niin kuin täyttä osto- tai asiakaskuntaa. Eli sivutoimisen yrittäjyyden kautta voidaan tuoda sitten alueelle semmoista niin kuin yrittäjyyttä, ehkä pienempimuotoisesti, mutta sillä tavalla se lisää niin kuin alueen sitä palvelutarjontaa. Sitten toisaalta yksilön näkökulmasta, jos yksilö asuu alueella, missä ei ole ehkä mahdollista kaikenlaisiin niin kuin palkkatyömahdollisuuksiin, niin tämmöisen sivutoimisen yrittäjyyden kautta voi toteuttaa sitten ehkä niitä ura- tai työelämähaaveita, mitä ei ehkä täysin löydy niin kuin työpaikkaa vastaavaa, mutta sitten tämmöisen niin kuin sivutoimisen yrittäjyyden kautta voi sitten niitä omia tavoitteita niin kuin päästä kuitenkin toteuttamaan. Ja sitten meillä on vielä tämä ikäkysymys. Ja tästä jo alussa sanoinkin, että tämä oli vahvasti tässä tietysti lähtökohtana, että miten tämä tavoitteet tämän työurien pidentämiseen niin oli tässä mukana ja miten sen eläkeiän pitäisi myös nousta. Mutta meillä on sitten realiteetti, että ikääntyvät henkilöt kohtaa kuitenkin syrjintää työmarkkinoilla. Monet työnantajat luulee tai on semmoisia oletuksia, että se vanheneminen heikentää sitä tuottavuutta. Ja työnantajat ei halua sitten välttämättä pitää tämmöisiä varttuneita työntekijöitä siellä organisaatiossa. Mutta todellisuudessa tutkimukset ei varsinaisesti tue tällaista ajatusta, vaan tällaisen vanhempien työntekijöiden työkyky kyllä näyttää pysyvän valtaosalla ikääntyessään ennallaan ja myös sitä kautta se tuottavuus. Mutta nämä syrjivät ikäasenteet kuitenkin rajoittaa niin kuin yksilötasolla niiden työkuntoisten työelämän kulkuun liittyviä ratkaisuja. Eli semmoinen niin kuin ikärasismin läsnäolo ehkä työelämäkulttuurissa voi ruveta rajoittamaan myös niin kuin ikääntyvien ratkaisuja ja niitä omia ratkaisuja. Ja sitä kautta se vaikuttaa myös heidän hyvinvointiin, jos tavallaan tulee semmoista, että ei ole niin paljon mahdollisuuksia valita, minkälaista työtä tekee ja kuinka esimerkiksi sitä tekee. Tutkimukset kuitenkin tuo esiin, että varttuneissa työntekijöissä olisi valtavasti käyttämätöntä potentiaalia, mutta keskeinen kysymys on se, että miten voidaan pitää sitä motivaatiota siihen työuran jatkumiseen, mutta myös se jatkuvaan kehittämiseen. Että jos me puhutaan tästä elinikäisestä oppimisesta, niin se pitäisi näkyä myös, että sitä myös vanhemmalla iällä arvostetaan sitä motivoitumista siihen ja oman itsensä kehittämistä. No, meillä tässä tietysti ajatuksena on, että tämmöinen yrittäjyys voi tarjota vaihtoehtoisen reitin sit siihen työelämään osallistumiselle. Eli jo siinä ehkä niin kuin myöhäisemmässä työelämävaiheessa voi ruveta niin kuin tämmöisen sivutoimisen yrittäjyyden kautta löytämään uusia mahdollisuuksia siellä työmarkkinoilla. Tai toisaalta sit myös niin kuin meillä on hyväkuntoisia NS-eläkeikäisiä, että miten he voi sitten tätä omaa suurta tai kattavaa osaamistaan sitten vielä hyödyntää niin kuin eläkeiän jälkeen. Ja ajatellaan, että tämmöinen osa-aikayrittäjyys voisi olla yksi mahdollisuus siihen. Sitten meillä on vielä kolmantena tässä keskeisenä on tämä hyvinvointinäkökulma. Eli sehän tulee sitten nimenomaan siitä, että mitenkä voidaan sitä hyvinvointia tukea sitten myös näille seniori-ikäiselle. No, ylipäätään itsensä työllistäjien tyytyväisyys on tutkimusten mukaan yleensä korkeampalla kuin palkansaajilla. Ja yrittäjillä on keskimäärin korkeampi elämäntyytyväisyys ja he kokee vähemmän stressiä kuin työntekijät. Vaikka meillä ehkä onkin semmoinen yleisessä keskustelussa helposti semmoinen käsitys, että yrittäjät on jotenkin stressaantuneita, mutta monet tutkimukset
kuitenkin tuo esiin, että he kokee vähemmän stressiä. Kauppanen on myös tutkinut, että tämmöinen niin kuin myöhäinen yrittäjyys, myöhäisemmällä iällä aloitettu tai yrittäjänä toimiminen vaikuttaa positiivisesti nimenomaan yksilöiden elämänlaatuun. Ja tämä vahvasti liittyy myös siihen itsensä toteuttamiseen ja niihin niin kuin uusien mahdollisuuksien löytämiseen. Ja on myös tutkimusta, että yrityksen perustaminen sit myöhäisemmällä iällä voi olla erittäin niin kuin energinen ja uutta elinvoimaa antava kokemus sitten tämmöisille henkilöille, jotka ovat iäkkäämpiä, joilla on jo tämmöinen pidempi työura takana. Ja se myös tavallaan muodostaa sitä aika hyvän niin kuin työkalupakin lähteä yrittäjäksi, kun on aika vahva ja niin kuin osaaminen tästä omasta alasta. Mutta näiden tausta-ajatusten ja teoreettisten lähtökohtien ja aiemman tutkimuksen pohjalta me luotiin seuraavanlaisia olettamuksia. Eli me oletetaan, että nämä 50-plus-vuotiaan väestön halukkuus yrittäjyyteen on ainakin osittain kiinni siitä, onko yrittäjyydellä negatiivista vai positiivista vaikutusta heidän hyvinvointiinsa. Ja lisäksi me oletetaan, että näillä motiiveilla asenteilla on merkitys siihen, lisääkö tai vähentääkö yrittäjyys yksilöiden hyvinvointia. Näistä olettamuksista, mitkä rakentuivat sitten aikaisemman tutkimuksen pohjalta, me luotiin kolme hypoteesia. Eli hypoteesi 1, osa-aikaisten yrittäjien hyvinvointia selittävät tekijät eroavat senioreiden, eli plus 50-vuotiaiden ja sitä nuorempien välillä. Hypoteesi 2, itsensä toteuttaminen motiivina edistää osa-aikaisten senioriyrittäjien hyvinvointia. Ja hypoteesi 3, positiivinen suhtautuminen yrittäjyyteen edistää osa-aikaisten senioriyrittäjien hyvinvointia. Miten näihin sitten lähdettiin vastaamaan? Meillä oli tosiaan, kuten sanoin, tällainen valtakunnallinen osa-aikayrittäjyyskysely keväällä. Tämä on määrällinen aineisto, lisäksi lisäaineiston on tämmöinen laadullinen kahden kysymyksen avoimet kysymykset. Tämä toteutettiin tämmöisellä online-paneelilla, johon saatiin sitten 400 vastausta. Ja kaikki nämä vastaajat ovat siis osa-aikayrittäjiä. Tässä kyselyssä oli sitten 111 vastaajaa, jotka ovat näitä plus 50-vuotiaita. Me mitattiin tätä hyvinvointia kolmella eri tämmöisellä mittarilla, jotka on tämä Life Satisfaction, Global Happiness ja Subjective Vitality. Ja sitten näitä motiiveja mitattiin tämmöisellä motiivimittarilla ja sitten myös asenteita mitattiin. Eli nämä olivat ne kolme aspektia, mitä tässä tutkimuksessa mitattiin. Ja tässä kontrollimuutteena oli sitten taloudellinen turva. Sen lisäksi tämän kyselyn ja näiden mittareiden meillä oli nämä kaksi avointa kysymystä. Eli me kysyttiin, miten tulit aloittaneeksi sivutoimisen yrittäjyyden ja mikä siihen innosti. Ja sitten, että mitä työ merkitsee. No, minkälaisia tuloksia me sitten saatiin? No, selkeästi nämä kaikki meidän asettamat hypoteesit vahvistui. Eli tekijät, jotka selittää hyvinvointia osa-aikaisten yrittäjien, on erilaisia näille yli 50-vuotiaille kuin nuoremmille. Ja itsensä toteuttaminen motiivina edistää osa-aikaisten nimenomaan senioreiden hyvinvointia. Eli se, että heillä on tämmöinen motiivi itsensä toteuttamiseen, niin se edistää heidän hyvinvointiaan. Ja kolmantena tämä positiivinen suhtautuminen yrittäjyyteen edistää osa-aikaisten senioriyrittäjien hyvinvointia. Eli kaikki asetetut hypoteesit vahvistuivat tässä meidän tutkimuksessa. Avoimiin kysymyksiin me luokiteltiin, tässä taulukossa näkyy, että tosiaan ne alle ja yli 50-vuotiaat. Ja kun me kysyttiin, että miksi tuli aloittaneeksi sivutoimisen yrittäjyyden ja mikä siihen innosti, niin yli 50-vuotiaisilla keskiössä oli se, että heitä oli kannustettu tai pyydetty jatkamaan sitten tässä työssä tai niin kuin jatkamaan yrittäjänä tai aloittamaan sen yritystoiminnan.
Toisaalta he kertoi, että se, että tämä yrittäjyys mahdollisti heille, että he saa hyödyntää sitä heidän niin kuin työuralla saamaan osaamista, niin oli yksi syy aloittaa tämä sivutoiminen yrittäjyys. Ja toisaalta sitten myös se, että he pystyivät tämän sivutoimisen yrittäjyyden kautta ylläpitämään sitä heidän osaamistaan. Toisaalta hyödyntämään sitä, mitä he ovat kerännyt sitä osaamista, mutta toisaalta myös niin kuin tapana sitten niin kuin ylläpitää sitä osaamista. Yksi keskeinen oli sitten, että he itse kokivat, että heillä on tarve sitten jatkaa työskentelyä tai halu jatkaa työskentelyä myös sitten eläkeikään päästyään. Eli heillä oli vielä vahva halu olla mukana työelämässä. Ja sitten kolmantena, mikä nousi siellä keskusteluissa, että oli koettu tätä ikäsyrjintää ja sitten se oli ajanut sitten siihen, että oli ruvennut toimimaan yrittäjänä tai sivutoimiyrittäjänä tässä tapauksessa. Tuossa näkyy muutamia nimenomaan yli 50-vuotiaalta otettuja lainauksia. Jäin varhennetulle vanhuuseläkkeelle ja halusin auttaa entistä työpaikkaa, jonne ei rekrytty uutta henkilöä. Eli tämä oli hyvin kuvaava siitä, että he koki, että he haluaa jotenkin ehkä auttaa sitä vanhaa työpaikkaa tai he oli jäämässä esimerkiksi eläkkeelle, mutta oli vielä jotain työosa-alueita, missä halusi niin kuin olla mukana ja sitten tämä sivutoiminen yrittäjyys oli niin kuin vaihtoehto toteuttaa niitä. Sitten oli paljon kerrontaa siitä, kuten tässäkin on, että jäin eläkkeelle ja tunsin, että voin vielä tehdä jotain. Eli oli semmoinen niin kuin halu vielä olla mukana siinä niin kuin työelämässä. Ja sitten oli kerrontaa näistä erilaisista ikäsyrjintäkokemuksista. Etsin töitä, mutta silloisen korkean ikäni vuoksi olin lähinnä ylikvalifioitu ja ryhdyin yrittäjäksi. Eli tässä on nyt tämmöistä muutama kuvaava kerronta näistä. Ja sitten toinen kysymyshän meillä oli tämä, että mitä työ sinulle merkitsee. Ja siellä hyvin paljon tuli kerrontaa siitä, että se on nimenomaan sitä itsensä toteuttamista. Toisaalta se koettiin linkkinä siihen yhteiskuntaan, eli se työelämä, että jotenkin pysyttiin, että se työelämä merkitsi nimenomaan sitä, että ollaan osa yhteiskuntaa. Ja toisaalta sitten sitä ne vuorovaikutus ja ne sosiaaliset suhteet koettiin tärkeinä. En varsinaisesti käy näitä läpi, että mitä nämä alle 50-vuotiaat sitten, mutta kuten tuostakin nopeallakin silmällä näkyy, että heillä olisi vähän erilaisia syitä sekä siihen sivutoimisen yrittäjyyden aloittamiseen ja myös sille, minkälaisia merkityksiä on annettu sitten työlle. Sitten lopuksi vähän päätelmiä, mitä me näistä tuloksista sitten voidaan sanoa. Eli osa-aikaisille senioriyrittäjille tämä hyvinvointi kumpuaa siis osittain siitä, että heillä on myönteisiä asenteita siihen yrittäjyyteen ja sitten kokemusta siitä, että he tekevät jotain arvokasta tai arvostettua. Nämä tulokset viittaa myös siihen, että motiivit on olennainen osa osa-aikaisten yrittäjien hyvinvointia, mutta nämä niin kuin kaiken kaikkiaan, mutta nämä motiivit eroaa sitten näiden ikäryhmien välillä. Ja asenteiden vaikutus sitten hyvinvointiin on suurempi juurikin näissä vanhemmassa ikäryhmässä. Tämmöisen suunnitellun käyttäytymisen teorian mukaan suhtautuminen siihen käyttäytymiseen ennustaa sitten itse sitä käyttäytymistä. Eli mitä myönteisempi osa-aikaisten senioriyrittäjän suhtautuminen siihen yrittäjyyteen on, niin sitä todennäköisemmin hän myös jatkaa sitten yrittäjänä eläkkeelle jäämisen jälkeen. Asenteella on siis tämmöinen niin sanottu kaksinkertainen vaikutus siihen yrittäjyyteen näiden 50+ osa-aikaisten yrittäjien keskuudessa. Eli asenne vaikuttaa suoraan siihen käyttäytymiseen ja sitten se positiivinen asenne edistää heidän hyvinvointiaan. No, mitä se sitten tarkoittaa? Se tarkoittaa, että on tärkeää säilyttää tämmöinen positiivinen asenne ja ilmapiiri siihen senioriyrittäjyyteen yhteiskunnassa ja luoda tämmöisiä senioriyrittäjyysystävällistä kulttuuria.
sekä yhteiskunnassa, mutta myös siellä niin kuin yrityksissä ja organisaatioissa. Tietysti näitä ikäsyrjiviä asenteita pitäisi aktiivisesti poistaa kaikkialla, mutta erityisesti sitten myös tässä yrittäjyyden kontekstissa. Poliittisten päättäjien olisi harkittava niin valtakunnan tasolla kuin alueellisellakin tasolla, että miten nämä senioriyrittäjät pystyisivät jatkamaan sitä yritystoimintaa, jos heillä on menossa jo yritystoiminta, tai vaihtoisesti ehkä aloittamaan yritystoiminta sitten sen palkkatyöuran jälkeen. Ja tähän mahdollisuuksia voi olla esimerkiksi tämmöisen etsimällä erilaisia joustavia eläkejärjestelyjä, eli miten sitä voitaisiin edes auttaa. Toisaalta erilaisia valmennuksia ikääntyville siihen yrittäjyyteen lähtemiseen, että nimenomaan ehkä tämmöiseen sivutoimiseen yrittäjyyteen, että minkälaisia mahdollisuuksia voi sen kautta löytyä. Sitten meillä tietysti täytyy olla tämmöisiä erilaisia roolimallien esiin tuomista tämän yrittäjyyden ja tämän niin kuin vanhen eläkeikään tulevien yrittäjien kokemuksia. Ja sitten tietysti tämmöisten erilaisten verkostojen tukeminen voisi tässä myös auttaa. Tässä lyhyesti tästä meidän tutkimuksesta ja minkälaisia ajatuksia siitä saatiin aikaan. Tuossa on varmaan lähteitä ja mulla ei ole muuta. Mä kiitän tästä ja saa esittää kysymyksiä.